Olen aloittanut tosiaan heinäkuun alussa tässä Temppeliaukion kirkossa turistipappina ja mun työhön kuuluu siis kohdata turisteja, joita täällä kirkossa on todella paljon nykyään, että saattaa ihan niin kuin 6 000–10 000 olla päivässä ja hyvin eri taustoista, eri kansallisuuksista, eri uskontokunnista. Ja idea on se, että mä oon täällä käytettävissä, pappi on paikalla, jos joku haluaa jutella, kysellä asioita ja näin. Ja yritetään kehittää sellaista, että saadaan tästä paikasta, tästä jäisi sellainen pyhän kokemus ja hengellisyyden kokemus, että tämä ei ole pelkkä turistikohde ihmisille, vaan tämä on myös käytössä oleva aktiivinen kirkko. Monesti kysellään just meidän tunnustuksellisuutta, kuitenkin evankelis-luterilaisuus on aika pieni näin maailman mittakaavassa. Kysellään toki naispappeudesta, mutta sitten kysellään ihan arkkitehtuurista ja kerrotaan myös tällaisista, että tämä on ollut tällainen pyhä kokemus tämä kirkko ja että täällä tuntee jollain lailla sellaisen hengellisyyden ja Jumalan läsnäolon ja se on tietty hienoa, kun tällaisia keskusteluja saadaan käydä. Well, it was a nice experience. Especially I like the idea to make it on the rock. And I enjoy a lot with this pipe organ you have, because I like music and it's very interesting. Quite nice place. I think the place has like a really good atmosphere, but the problem is there's so many people in there and they are talking, and then there's the piano music, like to create this atmosphere. And some people sit down and want to listen to the music, but most of the people are running around talking. And I think the other people can't get the atmosphere because there are so many people talking in there. But I think it's a great place. All the stone, it's like amazing. Never seen something like this before.